Tero Nikulainen Uudenmaan Kiropraktikkokeskuksesta, moro. Nyt mä ajattelin vähän puhua sellaisesta hyvin yleisestä ongelmasta, eli niskakivusta, niska- ja hartiaseudun jumeista. Tietysti niillekin voi syitä olla aika monia, mutta mä väittäisin, että meidän työasennot on yksi suurimmista syistä. Eli mitä me tehdään periaatteessa sillä rangalla on se, että me mennään sinne työpaikalle, istutaan sen tietokoneen ääreen ja aletaan kyhnyttää siinä. Siinä me kyhnytetään se 8 tuntia, sitten me noustaan, lähdetään kotiin ja mennään kotiin sitten kyhnyttämään siihen Facebookin ääreen. Eli homma alkaa sitten loppujen lopuksi tuntua tuolla niskassa ja hartiaseudun lihaksistossa. Ja se vaikuttaa siihen, että nyt se sun ranka ei liiku kunnolla, mikä taas puolestaan kiristää vähän niitä lihaksia ja itse asiassa kirjaimellisesti kiristää vähän sitä sun hermoa. Ja tää voi saada aikaan myös tietysti vähän sivuvaikutuksia, eli sä nukut huonommin, sä oot hirveän ärtynyt, ei oikein jaksa, voi tulla pääkipuja ja niin poispäin. Kiropraktiikka on itse asiassa aika helppo vastaus tähän ongelmaan. Mitä me kiropraktikot tehdään on se, että me tutkitaan se ranka, me katsotaan missä siellä sun niskassa tai hartiaseudulla on niitä ongelmia, missä se ranka ei kunnolla liiku. Palautetaan hoidolla se rangan toiminta, mikä puolestaan tekee sen, että sun hermosto toimii paremmin, lihakset on rennommat ja sä aivan varmasti huomaat sen myös yleisessä hyvinvoinnissa. Enää ei satu päähän, sulla on selkeästi parempi olla, nukut paremmin, eikä se avopuolisokaan niin paljon enää ärsytä. Joten tuu kiropraktikolle, katsotaan miten me voidaan auttaa sua.